Että siinä kohtaa mun korttitalo niin kuin hajosi 2017. Mä olin niin pahassa masennuksessa, että mä harkitsin itsemurhaa. Kauheata. Se oli niin kuin, mulla oli tilanteita, missä mä olin koiran kanssa lenkillä Vantaanjoen varressa. Ja mä muistan, kun mä katsoin yhtä laituria. Sitten mä olin silleen, että tosta voisi rullaa alas. Että ei kukaan kerkeisi auttamaan tai tekemään mitään. Mutta sitten mä totesin, että mä olen liian hyvä uimaan, että ei kannata. Tulee vaan kylmä. Moi Heidi. Moi. Tervetuloa JR True Crime podcastiin. Kiitoksia. Kiitos, että tulit vieraaksi. Mielellä. Tähän alkuun haluan sanoa katsojille ja kuuntelijoille, että kiitos, että katsotte. Ja jos tykkäätte tästä matskusta ja tästä kanavasta, niin laittakaa kanava tilaukseen, laittakaa tykkäyksiä ja laittakaa jakoon, niin muutkin pääsee näkemään tätä kanavaa ja näitä podcastia. Mutta mennään hei suoraan asiaan. Heidi Foxen, sä oot rikoksen uhri, sä Hyvinkäällä joudut rikoksen uhriksi. Kyllä, 10 vuotta sitten. Mitä silloin tapahtui? Eli 2012 olin poliisikokelaana nuorempana konstaapelina. Juuri noin 1,5 vuotta sitten aloittanut niin kuin duunin tai työharjoittelun ja saatiin keikka sitten Hyvinkään keskustaan, missä oli kiivennyt mies liikerakennuksen katolle ja alkanut ampumaan sit juhlivia nuoria yöllä. Se oli 2 aikaa muistaakseni. Ja oltiin siis eka partio, joka tuli paikalle ja me ei tiedetty yhtään, missä se ampuja on ja ketä on loukkaannut, että kuinka paljon loukkaantuneita on, minkälainen ase. Et tieto oli vaan, että amarillo edessä ammutaan. Ja sitten meillä oli vielä vähän niin kuin epäselvyyksiä mun työparin kanssa, että hän oli kuullut eri lailla tai niin kuin eri lailla tavallaan sen kuulutukseen. Ja sitten muistan tosi elävästi, kun tultiin paikalle, oltiin hetki muutama sekunti siinä ollut ja sitten kuului semmoinen niin kuin semmoinen jäätävä laukaus. Niin kuin se oli jotenkin, se tilanne oli vaan niin kuin, että molemmat hitaasti kääntyi. Tiedätkö, niin kuin tuntui, että se aika pysähtyy silleen ja sitten käännytään ja katsotaan toisiin silmiin ja molemmat tietää, että nyt on niin kuin tosi kyseessä. Sitten Mika sanoi mulle sit siinä, että laittaa taktiset liivit päälle. Sitten mä hyppäsin, en mä niin kuin ajatellut siinä kohtaa, että me ollaan suoraan tulilinjalla. Hyppäsin autosta ulos ja mitään ajattelematta sitten olin avaamassa sitä poliisiauton keskikonsolia, missä oli meidän liivit ja muut vermeet, niin siinä kohtaa, kun olin avaamassa oveen, niin sitten laukaus osui suoraan vatsaan. Hirvikivääristä tulee aika pahaa jälkeä, kun ihmiseen osuu, niin sitten mulla tosiaan oli vaan kevyt luotiliivi päällä ja huonolla onnella se osui sitten siihen kevyen luotiliivin vetoketjuun. Mistä se muutti suuntaa. Että se, jos ei se olisi osunut siihen, se olisi todennäköisesti mennyt läpi. Ja niin kuin olisi ollut paljon pienemmät tuhot, mutta kun se jäi pyörimään tuonne vatsaan, kun se osui siihen vetoketjuun, se hidasti sitä sen verran, että se pysähtyi sitten tuonne mun lonkkaluuhun jonnekin tuonne taakse. Ja, siinä tuli kiire sairaalaan sitten. Että mähän kaaduin heti siihen maahan ja olin polvillaan siinä. Muistan elävästi miettineeni, tai niin kuin mulla tuli semmoinen saman tien päähän, että mitä pitää tehdä, kun sua ammutaan. Intissä oppinut sen. Mä olin 2 vuotta aikaisemmin käynyt Intiin ja siinä muistin sitten saman tien, että mikä se oli se ohje, että suojaa pääsi ja mene piiloon. Ja siinä tuli sitten se, että hitsi, se voi ampua mua uudestaan. Sitten mä lähdin ryömimään siihen vieressä olevien autojen vinoparkkiin, sinne autojen taakse.
suojaan. Ja se oli jännä tilanne silleen, että mä en muista, että mä olisin nähnyt mitään, mutta mä aistin niinku tosi selkeästi kaikkea ympärillä. Että niinku tuntui, että se näkö olisi jotenkin mennyt. Että niinku oli vaan semmoista pimeätä. Se shokkitila on niin raju siinä kohtaa. Ja siellä autojen välissä mä makasin sitten niin kauan, että tuli työpari mun luo ja pyysi tai kyseli, että, niinku, että Heidi, mihin osu. Ja se oli yrittänyt katsoakin, mutta se ei nähnyt mistään verta. Toki kun se oli haalari päällä, niin sehän jäi niinku tavallaan sinne. Se verenvuoto sinne haalarin sisään, että se ei silleen suoraan näkynyt, että mihin se oli osunut. Ja sitten ambulanssi tuli onneksi tosi nopeasti paikalle. Ja he nostivat mut sitten sinne, muistan tunteneen kaksi jätkää ottaa niinku kainaloista kiinni ja yksi ottaa jalat. Ja sitten juostiin siihen ambulanssin perälle. Ja mä muistan vaan, kun mun oikea nilkka oli vähän silleen niinku, se ei toiminut. Ja sitten mä niinku jotenkin sen aistin siinä, että mä sanoin siinä, kun ne nosti mua, että mä olin silleen, että mun oikea nilkka ei toimi. Et se on niinku ainut asia, mitä mä ymmärsin siinä kohtaa niinku omasta fyysisestä tilanteesta. Että en mä niinku tiennyt yhtään, että miten pahasti on voinut käydä. Että se oli niinku ainut semmoinen huoli itsellä, kun oli jalkapalloilija, että no niin, nyt mun jalka ei toimi, että mitä mä teen. Mutta siinä oli sitten kiire Meilahteen. Joo. Kauan siinä kesti, kun sua ammuttiin, kunnes sua lähdettiin viemään ambulanssina sairaalaan? Mä en osaa sanoa ihan suoraan, mutta ei ilmeisesti kuitenkaan 10-15 minuuttia kauempaa. Että se tuli tosi nopeasti ambulanssi paikalle, vaikka periaatteessa hän ei saisi tulla tuollaiseen tilanteeseen ennen kuin poliisi on niin kuin tehnyt sen tilanteen vaarattomaksi niin sanotusti. Mutta ei silloin vielä tiedetty, että missä se ampuja on ja ampuuko se enää. Mm. Mutta onneksi se oli viimeinen laukaus, minkä hän ampui ja se oli mikä osui muhun. Joo. Sä sanoit, että sä siitä nilkasta puhuit. Eli järjellisesti pystyit kuitenkin tuollaisessa tilanteessa mietti sun nilkkaa ja jalkapallouraa ynnä muuta. Ja et sä ollenkaan mietti sitä itse tilannetta poliisin, että hei, että jäikö se ikään kuin päälle, ei se ampuminen, vaan se tilanne, mihinkä sut on hälytetty. No joo, jäi se silleen, niin kuin, että siinä vaiheessa kun se osui, niin sitten mä olin silleen, että voi paska, mä mokasin tämän, niin, että mä mokasin tämän tilanteen nyt. Ja sillä lailla jäi niin kuin päälle se jälkikäteenkin sitä kelasi tosi paljon, että miksi mä en tajunnut aikaisemmin, että se on oikeasti niin paha vaaratilanne. Että mä vaan niin kuin tulin sieltä autosta ulos, enkä niin kuin ollut suojassa mitenkään. Että se on niin kuin, voiko sanoa, että jonkinlainen häpeä jopa jäi niin kuin vellomaan päähän, mutta kyllähän mä olin sitten niin kuin siinä vaiheessa, kun mut tuotiin sairaalaan, mä olin ollut koko ajan tajuissani. Niin mä annoin raporttia siellä leikkaussalissa ennen kuin mut nukutettiin, että mitä Hyvinkäällä on tapahtunut. Mä niin kuin semmoinen virka minä oli kuulemma päällä. En mä itse, mä en muista tätä, mutta mulla on kerrottu näin, niin kuin lääkärit ja hoitajat sanoi, että oli kova selostus, mitä Hyvinkäällä tapahtuu edelleen. Joo. No sitten sut vietiin leikkaukseen ja milloin heräsit siitä? Ne yritti mua herätellä 3-4 päivää myöhemmin ja mä en silloin vielä niinku ollut heräilly, että olen ilmeisesti niinku yrittänyt avata silmiä, mutta ei ollut niinku varmaan kunto oli niin alta, että ei jaksanut. Tuli vaan niinku kroppa niin väsy. Ja että olisiko 5 päivää sen jälkeen mä niinku tulin ekan kerran hereille. Ja niillähän oli niinku huoli siitä, että kun oli ollut niin kova se verenhukka, että siinä vaiheessa kun mut vietiin tosiaan siihen leikkaukseen,
niin mulla oli, kun ne avasi mun vatsan ekan kerran, sieltä tuli, niin kuin siellä oli 3 litraa verta. Oho. Ja se niin kuin piti, kuulemma ne on ihan kauhonnut sitä käsillä pois sieltä ja sitten imennyt ja tehnyt sen, niin se verenhukka oli niin suuri, niin ne ei pelkäs sitä, että miten mun aivot, niin kuin, että onko mun päähän tavallaan tullut jotain vaurioita siitä, että se verenhukka on ollut niin suuri. Ja mulla oli kuulemma, niin kuin silmämunat oli mennyt ihan punaiseksi. Se, niin kuin, mikähän, en mä tiedä mikä sen niin kuin tekee, mutta se on niin kuin se verenpurkauksia tavallaan niissä silmissä. Että mulla oli niin kuin valkuaiset tosi pitkään, monta kuukautta aivan niin kuin semmoiset punaiset. Että äiti sanoi, että oli aika pelottavan näköinen. Eihän mä sitä itse tiennyt, koska mä en halunnut nähdä omaa kuvaa peilistä. Hmm. Mä en tiedä minkä takia. Että se oli jotenkin semmoinen, että mä en halunnut nähdä itteeni. Ja että vasta sit niinku paljon myöhemmin mä suostuin sit kattoo. Ja silloinkin oli niinku ihan muutama semmoinen tulipunainen piste vielä siellä silmässä. Mutta joo, 5 päivää ehkä myöhemmin heräilin ekan kerran. Ja kun heräsit, niin kerrottiinko sulle, kuinka vakavasti olit haavoittunut vai ymmärsitkö itse sen silloin vai miten? No mulle niin kuin kerrottiin, että hei, sä oot teholla. Sä oot Meilahden sairaalassa teho-osastolla. Ja sekin oli niin semmoinen tilanne, että mä en niin kuin tiennyt, mikä on Meilahti. että missä se on. Että mä olin silleen, niin kuin, että A, onks mä niin kuin Tampereella? B, onks mut viety Vaasaan, kun mä oon sieltä kotoisin, mikä ei silleen käy järkeä, mut silti. Ja sit niin kuin, vai onko mä Helsingissä? Sit mä en pystynyt enkä kehannut kysyä sitä, mutta sit mä jäin vaan niin kuin itse pohtimaan sitä, että missä helvetin Meilahdessa. Mut sit ne kertoi, niin kuin, että joo, että sua on ammuttu, mutta ei siinä kohtaa kyllä kerrottu vielä mitään, että kuinka pahasti. Että se tunne, kun heräs, oli vaan niin kuin kävi tavallaan sitä kehoa läpi. Ja mä muistan, että mulla oli 13 eri treeniletkuu niin kuin kyljestä. Että ne oli tavallaan laitettu joka ikiseen elimeen, että nähtiin, toimiiko ne ja pelaako ne, mitä ne tuottaa. Ja sitten oli niin kuin vatsan ympärille ommeltu semmoinen iso kalvo, millä ne niinku peitti noi suoliston tai niinku kaiken sen vatsajutun sieltä, että ne näki sen kalvon läpi, niinku, että jos sitä suolistoa rupeaa meneen kuolioon. Ja sehän niinku aina tosi paljon sitä meni, että se muuttui mustaksi ja sitten piti taas lähteä leikkaussaliin. Että ensimmäisen 2 viikon aikana mut leikattiin 11 kertaa. Oho. Just tämän suolikuolion takia. Miltä se tuntuu? En mä sitä muista. Okay. Että se on ollut niin sumussa, että mä oon varmaan suurimman osan siitä ollut muutenkin niin kuin pidetty tavallaan nukutuksessa ihan sen takia, että kroppa saisi vähän levättyä. Mutta nämä muistiinpanot äiti on laittanut joka ikisen leikkauksen ja kaikki niin kuin ylös. Tavallaan sieltä pystyi lukemaan sitten, että milloin ja mitä on tehty. Mm. Äiti oli sitten siinä sairaalassa rinnalla koko ajan vai? Koko ajan. Et äiti jäi saman tien niin kuin sairaseläkkeelle ja se oli koko sen 3 vuotta mun rinnalla siellä joka päivä useamman tunnin. Ja istuttiin, katsottiin telkkariin, juteltiin, pidettiin toisimme kädestä. Että se oli kyllä iso tuki, että mulla oli tavallaan joku, joka tulee joka päivä, ketä voi odottaa ja kenen kanssa voi puhua ja niin kuka on tukena. Se oli niin kuin äärettömän iso juttu ollut kyllä itselle. Mm. Ei moni pysty siihen, että niin kuin lopettaa työt ja niin kuin muuttaa tavallaan toiseen kaupunkiin. Ei. 3 vuotta sanoit, että olit sairaalassa. Joo. 3 vuotta ja 3 kuukautta. Okei. Siinä tulee yli 1000 yötä. Se on pitkä aika. Se on todella pitkä aika. Mikä päällimmäinen muisto on niiltä ajalta? Tunne tai mikä vaan? Varmaan niin kuin
tunteena ehkä semmoinen inho niin kuin koko sairaala-ajatusta. Että se, nykyään se on niin, kuin niin vastenmielistä, jos tajuaa, että joutuu sinne niin kuin jostain komplikaatiosta tai jostain niin kuin flunssasta tulehduksen takia tai jotain. Että mut aika herkästi otetaan sinne sisälle just niin kuin tämän historian takia, että sitten usein on ollut vähän paljon pahempaa siellä taustalla. Ja että se on varmaan niin kuin se päällimmäisin ajatus siitä kaikesta. Ja sitten niin kuin jotenkin itsekin tosi mahdoton ajatella sitä, niin kuin sitä ajanjaksoa, että sä oot 3 vuotta sairaalassa. Niin ei se, niin kuin, se ei tunnu realistiselta omaan päähänkään enää. Että onneksi siitä on jo niin kauan, ettei niin kuin muista sitä. Mutta se on ihan sairasta ajatella, että se on niin kuin, että mä oon ollut 3 vuotta sairaalassa. Mm, kyllä. Se on tosi pitkä aika. Se on todella pitkä aika. On. Ja johtuiko se siitä, että tuli just näitä komplikaatioita ynnä muuta matkan varrella siellä? Joo, siis sehän oli, niitä leikkauksia on kertynyt nyt varmaan semmoinen 60 niin kuin vatsa-alueen leikkauksia. Ja siinä oli, piti tehdä niin kuin erilaisia uusia ratkaisuja, tavallaan verisuoniproteesia, että mulla niin kuin siihen toiseen oikeaan jalkaan ei niin kuin ollut valtimoa. Tai vasempaan, en muista, mutta kuitenkin, että se on jaettu niin kuin, se verenkierto ja mulla nykyäänkin on silleen vähän huonompi verenkierto toisessa jalassa. Ja sitten siinä oli se vatsa-alueen, että se oli auki, niin ne ei saanut sitä enää mitenkään. Niin kuin, se oli ollut niin pitkään tavallaan isona auki ammollaan, koska se leikattiin niin kuin heti silleen tavallaan luusta luuhun, että rintalastasta häpyluuhun. Ja niin siihen piti ruveta tekemään niin kuin ihonsiirtoja. Ja se ei ollutkaan sitten niin kuin ihan kerralla kiinni. Että niitä tehtiin kolmisen kappaletta varmaan. Ja sitten siinä oli pakko olla niin kuin 1,5 vuotta välissä. Ei siinä pystynyt lähteen himaan silleen, että sulla niin kuin osa suolista roikkuu edelleen. En roiku, mutta on silleen niin kuin näkyvillä. Koska niitä ihonsiirtoja laitettiin, mutta sitten sieltä aina joku suoli puhkesi tai jotain. Ja se oli niin haurasta ja niin ne sanoi hyvin, että se oli niin kuin olisi paperia yrittänyt ommella kiinni. Lääkärit sanoivat, että se oli niin haurasta, niin sitten sieltä aina tuli semmoisia fistelejä, mikä poltti sen uuden ihon siirron. Ja sitten niitä jäi semmoisia suolireikiä tavallaan tuohon vatsan peitteiden päälle ja sitten piti tehdä niin kuin yritettiin tai laitettiin aina uutta ihoa, otettiin jaloista ja tehtiin ihonsiirtoja. Joo. Oliko sulla silloin, kun sut herätettiin siellä ja silloin alkuvaiheessa, oliko sulla silloin vielä toive, että pääset aika nopeasti sieltä pois? Oli. Eihän mä sitä tajunnut. Että mä olin silleen, niin kuin, mä itkin juhannuksena jo, niin kuin, että koska mä pääsen himaan. Kauan sä olit ollut silloin? Siinä vaiheessa 1 kuukauden. Joo. Et mä olin silleen, niin kuin, että päästäkää mut kotiin, että nyt on juhannus. Et mä haluan viettää juhannusta kavereiden kanssa. Sitten ne oli vaan silleen, että no tai hei, tää on vaan 1 juhannus, että kyllä sä kerkeät taas. Sitten mä olin silleen, okei, no 1 kesä vaan. Mm. Kyllä mä sit pääsen pois jo syksyllä. No en päässyt. Menetitkö jossain vaiheessa toivon vai siirsitkö omassa päässä, ikään kuin se, että se on 1 kuukauden päästä, 2 kuukauden päästä, 3 kuukauden päästä. No se oli, joo, mä varmaan silleen niin kuin, mun psykologi sanoi hyvin silloin sairaalassa, että että elä niin kuin, elä hetkessä tavallaan. Että jos ei niin kuin jaksa, niin elä minuutti kerrallaan, sitten tunti kerrallaan ja sitten niin kuin kuukausi. Ja siinä vaiheessa, kun niin kuin voimat kertyy, niin sitten niin kuin ajattelet pitemmälle. Ja sitten mulla tuli se, että mulla oli aina joku määränpää. Oli se sitten seuraava leikkaus tai niinku, sitten kun mä pystyn kävelemään, niinku, että kuntoutettiin siihen kävelyyn. Että mähän 2 kertaa kuntoutin itteni kävelykuntoon siellä. Sitten siinä tuli joku iso leikkaus ja sitten se niinku
tavallaan meni se kävelykyky uudestaan, koska kroppa ei vaan jaksanut. Ja sitten piti kuntouttaa uudelleen ja sitten niinku pystyi kävelemään. Mutta se oli niinku, se oli varmaan yksi semmoinen ehkä mielelle semmoinen pelastus, että oli joku targetti. Ei niinku vellonut joka päivä sitä, että no koskahan mä nyt pääsen pois. Vaan niinku se oli se, että okei, no mulla on toi leikkaus, no sitten mä menen siitä eteenpäin. Mutta sitten aina sitten tuli se, että no ei vielä, että nyt pitää tehdä seuraavaksi tehdään tämä. No sitten se oli se seuraava niinku targetti, että aina niinku keskittyi siihen, mitä on tulossa, eikä siihen, mitä on sillä hetkellä niinku pahasti pielessä. Mm. Joo, sitten sä pääsit jossain vaiheessa pois sairaalasta. Ja miten alkoi elämä sitten rullaamaan? Miten alkoi menemään eteenpäin? Silloin kun mä pääsin pois sairaalasta, oli 2015 tammikuun. Ja siitä sitten mentiin suoraan kuntoutukseen Validia-keskukseen. Ja siellä sitten kuntoutettiin. Mä olin niinku vuoden päivät siellä lisää. Että niinku kokonaisuudessa tavallaan laitoksessa tuli 3 vuotta ja 8 kuukautta. Että mä pääsin 2016 tammikuussa kotiin. Ja olen se niinku erittäin omituista tavallaan, että sä oot, se tuntui semmoiselta, että elämä on ollut semmoisella niinku pausenapilla. Ja sitten yhtäkkiä piti painaa play ja niinku tuntui, että ei osaa mitään tavallaan. Tai niinku, että kaikki se, mitä niinku kaupas käyminenkin oli semmoinen niinku elämys. Mm. Että kun oli niin paljon kaikkea erilaisia juttuja tullut sinne ja maitopurkin korkit on muuttunut ja silleen niin kuin, se oli ihan silleen, se oli hämmentävää. Et mun ensimmäinen kauppareissu käytiin niin kuin pikaisesti hakeessa jotain, olikohan meidän piti hakea jätskiä, niin mä ostin niin kuin jäätelön ja huppapuppaa ja kokistelkin. Se huppapuppa oli jotenkin silleen, niin kuin, että miksi? Mutta varmaan se niinku muistutti siitä, että tämä on joskus ollut aikaisemminkin, niinku ennenkin, että tämä on varma valinta. Mutta se oli kyllä kaikki ne muutokset, mitä niinku yhteiskunnassa on tapahtunut siinä vaiheessa, kun en mä, niinku, mä ollut tietoinen mistään. Mm. Tavallaan koko somemedia oli mulle tavallaan, koska sehän alkoi vasta siinä 2010-luvun alussa niinku kasvamaan. Ja mä olin tavallaan jäänyt siitä kehityksestä ihan pois. Että eihän mä niin kuin tiennyt, mikä on Snapchat tai osannut käyttää sitä. Tai niin kuin Instagramkin oli aika silleen utopia, niin kuin mitä kaikkia mahdollisuuksia siellä on tehdä ja seurata. Niin mä olin tavallaan ihan siitä somemaailman kehityksestä ihan ulkona. Että edelleen se, mitä pysty tekemään sairaalassa, pysty tekemään kotona, eli katsoa TV:tä. Ja sitten ne päivät oli pitkälti sitä, että heräs, siirtyi sohvalle, katsoi telkkariin. Mutta sitten mä rupesin tosi nopeasti kyllä haaveilemaan siitä koirasta. Että mä olin sitä niin kuin miettinyt jo silloin sairaalassa, että okei, no nyt on aika ottaa se. Kun mä oon aina halunnut, niin nyt mä en enää siirrä sitä. Että heti kun mä pääsen pois, niin mä otan sen koira. No eihän siinä sitten mennyt kuin olisiko mulla helmikuun lopussa ollut sit koiranpentu. Ja se oli semmoinen seeferimiksi, mikä niin siinä oli selttiä ja seeferiä. Ei ehkä paras valinta näin pyörätuolissa, mutta kova oli niinku tahto ja usko siihen, että pystyy olemaan se auktoriteetti sille koiralle. Mm. Ja olihan siitä niinku, olihan se ihanaa siinä. Pysty olemaan niin kuin joku, joka vie mua ulos, pakottaa sen, että pakko muuten lähteä. Ja ei voinutkaan jäädä siihen sohvalle niin kuin kattoon telkkariin, vaan piti viihdyttää koiraa ja opettaa sitä ja kouluttaa ja tehdä. Mistä hait? Tämä oli siis tämmöinen toivottavasti ei mistään pentutehtaasta, mutta se on virolainen mies. Toisen ihan kotiin asti. Mutta oli kuitenkin niin kuin rokotekortti ja oli toi
siru laitettu, niin silleen luottavaisin mieli. Ja passi oli tietysti, koska tuli Virosta, mutta ihan niin kuin koiran oloinen tyyppi oli. Näit sä koiran ensimmäistä kertaa vasta silloin fyysisenä vai olet sä? Joo, näin. No miltä tuntui, kun teidän katseet kohtasivat silloin ensimmäinen kerran? No olihan se silleen hullua, niin kuin mä olin unelmoinut koirasta niin kauan, kun mä oon ollut pieni, kun mummilla ja paapalla oli koira, mutta mä en ikinä saanut sitä, niin kuin meidän äiti ei suostunut ottamaan. Niin olihan se jotenkin semmoinen tosi, taas semmoinen hetki, että niin kuin, tämä ei tapahdu kuin kerran elämässä, tämä ensimmäinen koira. Niin kyllä se oli ihanaa. Kyllä se toi niin paljon niin kuin onnea ja valoa siihen arkeen. Minkä ikäinen hän on nyt? Hera on nyt, onko se 7? Mulla kävi Heran kanssa silleen, että mä jouduin luopumaan hänestä sitten niinku pari vuotta myöhemmin. Okei. Okay. Että hänestä tuli vähän liian vahva ja villi, että se veti mua pyörätuolissa. Että mulla oli niin kuin vyötärömmi, mikä sitten toimi erittäin hyvin. Ehkä myös vähän innostin häntä tähän vetämiseen, koska ei itse tarvinnut lykkiä, mutta sitten siinä kävi, että jos hän näki kissan tai jotain muuta, niin sitten kyllä mentiin. Että sitten mä muutamia kertoja kaaduin niin pahasti, mutta mä totesin, että ei tässä, niin kuin, tämä ei toimi enää. Niin jouduin. Hänestä löysin onneksi tuolta Keski-Suomesta sitten mun tosi ihanan naisen, jolla oli yksi oma koira ja hän otti sen kaveriksille ja tosi, niin kuin olen kuullut jälkikäteenkin, että menee tosi hyvin. Asuu siellä maalla ja nauttii arjesta, saa paimentaa sitä omaa pihaansa. Kiva. No, siinä sitten elit, sanotaan, siviilielämään. Pääsit pois koiran kanssa. Ja miten elämä sitten jatkuu? No, siinä meni 5 kuukautta, kun mä olin taas huonossa kunnossa. Ja siinä luultiin, että on sitten jotain tulehduksia tuolla vatsassa. Ja oli tarkoitus mennä, johon joku leikkaus oli ajatuksena tehdä. Ja multa otettiin kokonainen verikuva, missä huomattiin, että mulla on akuutti leukemia. Oho. Ja siinä tehtiin sitten syöpädiagnoosi ja kiireellisenä hematologiaosastolle. Ja siitä sitten, tämä oli toukokuun loppua. Ja se oli aika semmoinen niin kuin shokki itselle, että sä oot just päässyt himaan. Ja sitten niin kuin takas sairaalaan pakotettiin ja niin kuin monta kuukautta taas. Ei tiennyt, koska pääsee pois tai pääseekö ollenkaan. Että siinä niin kuin taisteltiin sen mielen jaksamisen kanssa taas. Että miten sä jaksoit silloin? Siis miten sä jaksoit taistella? Sä oot käynyt kaikki noin läpi ja sitten tulee syöpädiagnoosi. Se tuntui tosi niin kuin kohtuuttomalta ja tosi niin kuin epäaidolta, että miten nämä kaikki. Niin kuin tavallaan tuli se, että mitä mä oon tehnyt ansaitsekseni tämän lisäksi tähän. Ja mä olin kyllä tosi pohjalla, että mä halusin vaan nukkua. Tavallaan, että mä halusin nukkua ja olla siitä pois siitä todellisuudesta, että mun ei tarvitse miettiä sitä, mikä mulla on. Ja niin kuin aamuisin, kun nämä hoitajat yritti tulla tekemään aamujuttuja, niin mä vähän niin kuin häädin heidät pois sieltä huoneesta. Mä niin kuin, älkää tulko tänne, mä haluan nukkua. Ja sitten mä niin kuin saatoin nukkua oikeasti sinne 2 asti, kun mä tiesin, että äiti tulee 2 katsomaan mua. Ja sitten sen piti kuitenkin lähteä ennen 6, niin sitten mä rupesin niin kuin torkkumaan siinä vaiheessa, että tavallaan jonkinlaista niin kuin suojelua tavallaan siihen omalle mielellekin ehkä kävin. Yritin tavallaan pois siitä todellisuudesta ja kyllä mä olin tosi masentunut, mutta sit oli vaan niin kuin se, että ei tässä ole muuta vaihtoehtoa, että jos mä haluan jatkaa ja elää, niin sitten on vaan niin kuin pakko jaksaa ja pakko lähteä eteenpäin.
Ja sitten varmaan otti taas sen niin kuin, tavallaan ne targetit sinne eteenpäin, että se voisi joskus olla mahdollista, että pääsee taas kotiin. Ja siinä kyllä musiikki auttoi tosi paljon ja varsinkin Elli-Nooran biisi, minkä sanat sitten kolahti tosi pahasti, että elefantin paino oli semmoinen, mikä, niin kuin, mikä sai mut itkemään ensimmäistä kertaa varmaan itse asiassa sen diagnoosin jälkeen. Oho. Että se oli niin kuin niin se, se tuntui, että se olisi kirjoitettu suoraan mulle, että kaikki ne alkusanat, jotenkin se ekasäkeistö on semmoinen, että se ei joka kerta saa mut niin kuin semmoiseen tilaan. Ja tota, siinä vaiheessa, kun kertsi lähti, niin mä itkin jo niin kuin ihan vuolaasti. Ja tota, sitten kun loppusanat on, että vielä se helpottaa, niin sitten silleen, niin kuin, että okei, tämä ei voi jatkuu ikuisesti, tämä tilanne. Että kyllä mä tästä, niin kuin, kyllä tästä mennään taas niin kuin eteenpäin. Ja sitten se ei auttanut, kun katse eteen ja katsotaan, miten lähtee. Ja siinä meni alle vuoden. Mä pääsin niin kuin parin kuukauden jälkeen kotiin. Kotiin, mutta hoitoja jatkettiin niin kuin semmoinen vuoden verran. Ja nykyään syöpä on remissiossa. Että se oli niin kuin tavallaan, olisiko ollut sitten 17 tammikuussa. Mä sain tavallaan terveen paperit tai sen, niin kuin, että se on, pystyttiin lopettaa hoidot. Joo. Miltä se tuntui sitten? No olihan se taas semmoinen yksi voitto tavallaan siihen yksi rastiruutuun taas, että nyt voi jatkaa elämää, mutta siinä vaiheessa tavallaan ihmisen mieli on jännä siitä, että kun se alkaa kelaamaan, mistä kaikesta se on selvinnyt, että mitä kaikkea se ihminen on käynyt läpi, niin sitten se alkaa niinku vasta siinä kohtaa sit työstämään sitä, että, niinku, että mistä sä oot päässyt läpi, mitä sä oot tehnyt ja miten sä jaksoit. Niin sitten se niinku kaikki kaatu tavallaan. Että siinä kohtaa mun korttitalo niinku hajosi 2017. Mä olin niin pahassa masennuksessa, että mä harkitsin itsemurhaa. Kauheita. Se oli niinku, mulla oli tilanteita, missä mä olin koiran kanssa lenkillä Vantaanjoen varressa. Ja mä muistan, kun mä katsoin yhtä laituria. Sitten mä olin silleen, että tosta voisi rullaa alas. Että ei kukaan kerkeisi auttamaan tai tekemään mitään. Sitten mä totesin, että mä olin liian hyvä uimaan, että ei kannata. Tulee vaan kylmä. Mutta sitten kotona oli silleen, niin kuin, rupesin leikkaa leipää ja sitten mä olin niin veitsi kädessä tosta vai niin kuin kaulasta. Et mietin, että mikä olisi paras ja nopein. Mutta sitten jotenkin se ajatus siitä, että äiti löytäisi mut himasta niin kuin seuraavana päivänä verisenä lattialta kuolleena, niin pysäytti mut, niin kuin, että ei. Että mä en voi tehdä sitä tavallaan hänelle kaiken tämän jälkeen. Mm. Niin hän löytäisi mut kuolleena kotoa. Se olisi ollut hänen tuho niin kuin myös. Niin se sai mut tajuumaan, että nyt pitää oikeasti hakea apua. Ja sit sain onneksi hyvää hoitoa taas psykologilta. Mahtavaa. Siihen sait sitten apua ja nyt me eletään siis 2017. Joo. Ja mitä sitten tapahtui sun elämässä sen jälkeen? No sitten oltiin, 2017 meni niin kuin siinä terapian parissa ja elämä jatkui se, että oli koira ja ostin asunnon, ensimmäisen oman asunnon ja niin kuin pikkuhiljaa rupesi rakentelemaan niitä palikoita uudestaan. Ja sitten se, niin kuin, sit se rupesi näyttää niin kuin paremmalta, se rupesi niin kuin olemaan ystävien kanssa taas ja niin kuin näkemään muitakin kuin äitiä joka päivä. Ja 2018 oli niin kuin paljon parempi vuosi niin kuin mielen kannalta, mutta
Sitten taas terveysreistä oli aika pahasti, että mulla oli niinku 6 verenmyrkytystä siinä vuonna. Että yksi pahimmista oli se, että mä luulin, että mulla on niinku ihan tavallisia hermosärkyjä jaloissa, minkä mä sain 2014. Mutta siis niin mä luulin, että mulla on niinku normaali särkyy. Ja mä en saanut nukuttua ja mulla oli tosi paha olo. Ja mä olin kuumeillut aika paljon siinä aikaisemmin. Niin kuin, että mulla oli 39 kuumetta, mutta sitten jotenkin se lähteminen sairaalaan ei vaan niin kuin houkutellut, eikä niin kuin ajatellut, että tässä voi olla muuta kuin flunssa. Ja sitten äiti tuli aikaisemmin mulla ja mä pyysin häneltä niin kuin kipulääkettä siihen kipuun, mutta sitten se vei mun oikeastaan niin kuin kuntoon alemmas, niin kuin heikommaksi. Ja siinä mietin, niin kuin, mulla oli niin raskas hengitys ja mä en niin kuin jaksanut. Muistan, kun mä en jaksanut siitä sohvalta, niin kun mä olin noussut istuma-asentoon. Mä olin käden varassa ja mä muistan, kun mä en jaksanut siirtää sitä kättä pois alta, että mä pääsisin takaisin makaamaan. Oho. Se oli tosi hämmentä. Mä en jaksanut istua, mutta mä en jaksanut siirtää sitä kättä. Ja niin kun siinä vaiheessa äitille sitten, niin että hei, et soita ambulanssi. Ja sitten äiti soitti. Niillä meni varmaan semmoinen 20 minsaa ennen kuin ne tuli, niin mä olin siinä vaiheessa tajuton. Ja kun ne tuli tänne, sitten ne tajusivat, että ei hitsi, että täällä onkin vähän niin kuin kriisimpi tilanne. Eihän ne niin kuin tiennyt, että äiti oli sanonut, että varmaan, että on niin kuin tosi heikossa kunnossa, että tulkaa katsomaan. Ja he sitten, kun oli tullut ja tajus tilanteen vakavuuden, niin soittivat sitten niin kuin lisäapua. Ja lopuksihan siellä meillä oli sitten niin 2 ambulanssia ja paloauto. Että palokunnalla oli silloin niin kuin lääkäri lähimpänä meikäläistä ja ne tuli sinne. Ja 8 ensihoitajaa ja 1 lääkäri pyörii siellä. Ja siinä sitten kauhealla kiirellä taas Meilahteen. Ja oli kuulemma niin kuin tosi lähellä, että mä en kuollut siihen verenmyrkytykseen. Että se oli yksi pahimmista tilanteista. Mutta sitten 8 päivää myöhemmin mä heräsin teholta ja oli vähän silleen out, että mitäs tässä olikaan tapahtunut. Mutta ei, siitä selvittiin taas ja antibiootilla selvittiin ja jatkettiin taas eteenpäin. Mutta niitä tilanteita tosiaan tuli, mutta tietysti oli vähän herkempi sitten lähtemään sinne sairaalaan, että niitä tuli semmoisia pahoja infektioita, minkä kautta sitten niinku pääsi etenemään sinne verenkiertoon useammin kuin kerran sinä vuonna. Ja 2019 oli sitten semmoinen, että mietittiin, kun mulla oli ollut niin paljon niitä verenmyrkytyksiä, että nyt niinku ei ole kaikki ihan reilas tuolla, että nyt on ehkä pakko tehdä jotain. Ja löydettiin sitten mun siltä verisuoniproteesista, mikä laitettiin silloin 2012, niin oli huomattiin, että se on niin kuin tukossa, mikä ei siinä kohtaa haitannut, ja sit, et, koska niitä uudissuonia oli tullut. Ja että siellä on kaasua siellä putkessa, että se pitää niin kuin poistaa ja tavallaan laittaa uusi. Ja sitten oli alavatsalle jäänyt sellainen fistelli, mikä niin kuin tuotti tosi vähän, mutta ei myöskään mennyt kiinni niin, että jos sinne on niin kuin jäänyt joku mätäpaise tai semmoinen koteloitunut, niin että putsataan se samalla. Ja siinä piti sitten ruveta miettimään, että miten se tehdään niin, että sitä ihonsiirtoa ei tarvitsisi repiä auki, koska se kuulemma, että jos sen niin kuin joutuu leikkaamaan, niin se ei välttämättä enää palaudu. Että sitten pitäisi ottaa niinku uudestaan ihonsiirtoja. Niin siinä ruvettiin sitten miettimään, että miten me saadaan se tehtyä. Ja lääkärit keksi sitten suunnitelman, että avataan koko vasen kylki auki, missä ja sitten vyörytetään ne kaikki kamat tuonne keskelle tuosta. Ja sitten kylkiluiden välistä ne oli päässyt tuonne sydämestä, ne sitten laittoi niinku sen
uuden verisuoniproteesin, mikä sitten meni jalkoihin tai jakaa sen jalan verenkierron. Ja sitten saatiin tyhjennettyä tuolta oikealta puolelta se mätäpaise ja sitten kamat takaisin ja hommeltiin kiinni. Että mulla on niinku koko kylki auki tavallaan silloin kainalosta tonne lonkkaan. Mutta se on yksi siistimmäistä arpista, mitä mulla tällä hetkellä on, että ne on niinku hienoiten ommellut sen kiinni. Mutta se meni tosi hyvin, että siinä leikkauksessa niinku kaikki onnistui, että se meni. Mutta mä olin jotenkin siinä vuonna ensimmäisen kerran missään suunnitellussa leikkauksessa mä pelkäsin. Okei. Okay. Koko sen vuosi 12, 13, 14 mä en ollut pelännyt kertaakaan tulevaa leikkausta. Et mä en tiedä mikä siinä oli siinä vuonna, mutta jotenkin se massiivisuus, se ajatus siitä, että sulla avataan kylki ja kierrät, pyöräytetään kaikki tonne ja tuohon ja bla bla. Niin jotenkin se ajatus siitä, että mulla oli vaan jotenkin semmoinen olo, että mä en selviä tästä. Että nyt se tapahtuu, että nyt mä kuolen. Mm. Ja se oli jotenkin semmoinen niin kuin tosi vaikea syksy odottaa sitä leikkausta. Että siinä kohtaa ei niin kuin hirveästi nähnyt mitään valoa. Ja mä olin ottanut, tai mulla oli semmoinen tapa sairaalassa, että joka kerta kun mut viedään leikkauspöydälle, niin viimeinen asia, mitä mä ajattelen ennen kuin mut nukutetaan, on, että taistele. Että mä sanoin sen itselleni aina, joka kerta, että niinku taistele. Ja se niinku, jotenkin se, en mä tiedä. Se oli semmoinen henkinen voima itselle ja mä tein sen saman 2019 ja sitten mä heräsin siitä leikkauksesta, ei tarvinnut edes mennä teholle. Et kaikki meni silleen hyvin. Sitten mä olin siellä muutaman kuukauden, niin kuin, että palautui kunnolla. Mä olisin, ehkä kuukauden päivät olisin ollut, että palauduin siitä ja kaikki meni tosi hyvin. Että kaikki on tavallaan kondiksessa nyt, että ei ole sen jälkeen tarvinnut mitään isompaa tehdä. Että tässä on jopa 3 vuotta nyt oltu ilman leikkausta. Mahtavaa. Kaikki tämä alkoi sieltä Hyvinkään. Kyllä. Tuut kokelana siihen tilanteeseen ja sua ammutaan. Mitä tunnet tekijää kohden? En mitään, voinko sanoa. Mä päätin heti silloin alussa, että okei, tämä on semmoinen asia, mihin mä en saa katkeroitua. Että ensinnäkin se absurdi tilanne, ajatus siitä, mikä sen jäbän syy oli siihen ampumiseen, oli niinku ihan käsittämätön. Niinku, niin jotenkin se, että jos mä olisin uhrannut sille niin kuin edes vähän ajatuksia, niin se olisi vienyt mut nopeammin sinne hautaan. Ja se oli niin kuin varmaan parhaimmista päätöksistä tässä koko jutussa, että älä katkeroidu. Ja niin en mä ole suonut sille kyllä yhtään ajatuksia sille äijälle, että, tai poikahan se oli vasta silloin, mutta se oli niin kuin not my concern. Mm. Jos mietitään vähän laajemmin rikollisuutta tai ampumisia ynnä muuta tällaista. Sä oot poliisina. Sä nytkin, me puhuttiin tuossa aikaisemmin sitten toppariin ja tuut valmistuu kohta. Ensi keväänä. Joo. Niin sä valmistut ensi keväänä. Ja miettien yleisesti tätä rikollisuutta ja ampumisia ja kaikkea tuommoista, olisiko sulla mitään ehdotuksia, miten niitä voisi ennaltaehkäistä? Mä veikkaan, että mä en ole hirveän pätevä sanomaan näistä, koska en ole duunia tehnyt enkä ole seurannut sillä tavalla, enkä voikaan tietää, että mitä poliisi on tavallaan tehnyt. Tekee sen eteen ja ennakoi niitä, mutta
oma ajatus siitä, mitä mä voisin tuoda sille organisaatiolle, niin mä oon ruvennut ihan hirveästi kiinnostamaan niin kuin toi kriisitilanteiden jälkipuinnit. Et se voi olla isompaa tämmöistä ampumatapauksia tai ihan vaan väkivaltatilanne jonkun jossakin kotikäynnillä tai muuta. Niitä on tosi paljon niitä lähipiiritilanteita ja isompiakin niin kuin onnettomuuksia varmasti poliisilla, niin jotenkin se jälkipuinti on nostanut paljon enemmän niin kuin, tavallaan sitä sitä niin kuin sitä, no. Sun intohimia. Niin, sitten niin kuin sitä, niin kuin sitä tarkoitusta poliisissa, että kuinka paljon se niin kuin auttaa oikeasti ja on niin kuin hyödyllistä, niin se mä voisin kuvitella, että mulla voisi olla jotain annettavaa siihen paikkaan, että jos pystyisi niin kuin tavallaan, onkohan siihen varmasti joku jatkokoulutus sitten, että voisi olla niiden jälkipuinnin niin kuin vetäjänä. Ihan varmasti sulla on kokemusta siihen, ihan varmasti sulla on annettavaa myös siihen. Milloin, paljon sä oot nyt tehnyt sitä opparia? Oppari on aika alkutekijöissä vielä, mutta multa puuttuu 30 vai 29 opintopistettä, joista 15 koostuu siitä opinnäytetyöstä. Että muutama kurssi ja sitten se oppari. Niin, kyllä mä oon vakaasti sitä mieltä, että keväällä mä valmistun. Joo. Ja sä haluut edelleen tietenkin tehdä poliisina töitä. Ja onko sulla sanonut äsken, että haluat olla vetämässä niitä koulutuksia varmaan, niin onko sulla joku ajatus, että tietty pisteeseen haluat olla poliisina vai mikä saa sut kaikkien näiden jälkeen edelleenkin haluaa toimia poliisina? Niin, hyvä kysymys. Mulla ei ole ikinä ollut mitään muuta ajatusta, mitä mä haluaisin tehdä mun elämässä. Ja se on niinku 6-vuotiaana mä oon ilmoittanut äitille, että musta tulee poliisi. Ja se ei ole niinku ei teininä eikä sen niinku sen jälkeen kertaakaan ollut mitään muuta mielessä. Ja sitten sairaalassa ollessani oli vaan silleen, niinku, että koska mä pääsen takaisin töihin. Että jotenkin se vaan niin kuin, se on niin vahvasti jotenkin tuolla se halu auttaa ja olla niin kuin hyödyksi tälle organisaatiolle ja ihmisille, niin se on vaan jotenkin niin vahvasti sisäänrakennettu, että haluaa tehdä sitä duunia, mutta tietysti nyt pitää miettiä sitä vaan niin kuin mihin haluaa lähteä tähtään, että eihän mulla ollut silloin ajatusta olla muuta kuin kenttäsika, niin. Se on voihan se olla, että kiinnostuu sit jostain tämmöisestä teknisemmästä tutkinnasta tuolla jossain seurantaa tai ihan mitä niinku tämmöistä tahansa, että voihan se olla, että on sitten enemmän niinku rikollisuuden parissa kuitenkin duunissa, eikä niiden jälkipuintien debriefing ja defusingissa, että ehkä mä pidän kaikki ovet avoinna vielä, että en vielä tiedä mihin sit lähden. En mä sitä sano, etteikö tässä eläkkeelläkin olisi ihan kiva olla, kun on tällä hetkellä tuolla tapaturmaeläkkeellä, niin en sano, etteikö ole kiva nukkua aamulla 10 ja sitten vähän tehdä opintoja tai tehdä jotain. Mutta kyllä jotenkin se, tuskin mä pystyn 100-prosenttisesti enää töitä tekemään, että sen verran niin kuin tämä istuminen tuolissa ja niin kuin muutenkin fyysinen kunto niin kuin verottaa sitä. Mutta se, että jos pystyisi edes vähän tekemään duunia, niin kyllähän se tuo niin kuin ihan sikana sun elämään lisäarvoa ja niin kuin semmoista mielenkiintoa ja se tuo niitä rutiineja. Kyllä ihminen tarvii rutiineekin. Kyllä,
Kyllä. Ja sä oot kirjoittanut kirjan. Joo. Minkä niminen? Luodin kestävä. Milloin se on julkaistu? 2018. Se löytyy kaikista äänikirjapalveluista. Kyllä. Minkälainen prosessi oli sen kirjan kirjoittaminen? Onneksi mun ei itse tarvinnut sitä kirjoittaa, vaan Teemu Potapov hoiti tämän homman. Mutta olihan se niin kuin aikamoinen prosessi käydä tavallaan se. Olihan mä nyt ihan hirveästi siitä jo puhunut niin kuin aikaisemmin tästä tapauksesta, että sillä tavalla se niin kuin oli mielessä mutta, ja muistissa. Mutta jotenkin nyt, kun mä oon itse kuunnellut sitä kirjaa jälkeenpäin, niin sitten on vähän silleen, niin kuin, että eikö sen ton enempää muistanut. Tai silleen, niin kuin, että musta tuntuu, että siitä jäi ehkä semmoinen, kuitenkin semmoinen syvempi tutkimus mun sielun maisemaan siellä niin kuin niinä vuosina. Ja että jos nyt tekisi uudestaan, niin mä veikkaan, että se voisi olla mielenkiintoisempi ja parempi. No. Että tässä jatko-osaa suunnitella. Okei. Okay. Ainakin omassa päässä. Mä haluaisin ehkä itse kirjoittaa, jos mä lähtisin tekemään jatko-osaa. Okei. Okay. Että nyt se voisi olla se, että miten selvisin ja miten elämä tehdään onnelliseksi ja paremmaksi. Ja se keskittyy enemmän siihen itse tilanteeseen se eka kirja. Joo. Joo. Se niin kuin keskittyy enemmän siihen tavallaan mun elämän tarinaan kuitenkin. Että on se ennen onnettomuutta ja onnettomuuden jälkeen myös. Joo. Kyllä mä suosittelen sua tekemään jatko-osan ja erityisesti siitä kulmasta, että miten selviää. Mm. Koska kaikki, mitä mä oon tänään kuullut, niin sä oot ihan uskomaton selviytyjä. Kiitos. Ootko miettinyt muuten podcastin tekemistä? No en ole miettinyt kyllä. Ehkä sun pitäisi sellaista tehdä. Se voisi olla kyllä yksi mielenkiintoinen suunta kanssa. Joo. No työelämän lisäksi puhuttiin äsken totta kai kirjasta ja tulevasta podcastista. Tästä me paljastetaan se tässä ensimmäisenä. Mutta mitä muuta haluat tehdä elämässä? Nyt on silleen onnellisessa asemassa, että on menty naimisiin ihanan naisen kanssa, niin toivon meille onnellisia vuosia ja tietysti hyvää elämää ja uusia projekteja yhdessä ja tällaista. Ja sitten käyn niin kuin matkustelu aina virkistää ja tuo uusia näkökulmia myös siihen arkeen ja elämään, mikä on tosi ihanaa. Ihanaa tehdä yhdessä hänen kanssa. Ja kyllä mua kyllä toi kävely vielä kiinnostelisi. Että mä oon nyt ihan taas itse asiassa lähipäivinä kävelin, tai sitä kävelyksi voi kutsua, mutta auton sivua pitkin pidin auton katosta kiinni ja hain itse pyörätuolin takaluukusta. Kun se oli unohtunut sinne. Sitten ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin hakea itse tai venata. Olin heittänyt Nooran keskustaan perjantai-iltana viettää pikkujouluja. Ja sitten unohdettiin pistää se pyörätuoli siihen mun viereen paloiksi. Että mä saan sen sitten, kun tuun kotiin. Sitten mä tajusin, kun mä tuun himaa, että katsoin tuohon taustapeilistä. Mä olin silleen, ei. Se on siellä takaluukusta, laitoin Nooralle viesti, että by the way. Sitten se on silleen, eikä, että pitääkö sun tulla takaisin, me ollaan tässä ja tästä. Mä olin silleen, että ei, mä haen sen itse. Se oli vikaviesti. Sitten oli mennyt vartti 20 minuuttia, sitten tulee viesti. No niin, mä sain sen. Ja niin kuin, että ei, mä pystyn seisoon ja pystyn niin kuin liikuttaa jalkoja, niin en mä niin kuin, mä en se... Se voisi oikeasti olla ehkä mahdollista, että pystyisi jotenkin vielä niin kuin liikkumaan paremmin. Ja tässä olisi tarkoitus ottaa yhteyttä johonkin fysioterapeuttiin ja sitten selkäydyn polille ja niin kuin keskustella tästä mahdollisuudesta. Ja niin kuin siitä, että lähtisi oikeasti kuntouttamaan sitä tosissaan ja testaamaan, niin kuin, mihin ne kyvyt vielä, mihin ne niin kuin riittäisi. Niin, niin.
Sun kohdalla, jos jonkun, niin on ihan varma, että se onnistuu. Kiitos. Toivon sitä tosi paljon. Joo, koska se luonnosliikkuminen kyllä kiinnostaisi vähän paremmin kuin pyörätuolin kanssa. Mm. Mutta hei, nyt alkaa aika loppua tässä. Ja haluan kiittää, niin munkin mielestä olisi voitu jatkaa vaikka kuinka kauan. Joo. Mutta katsojat ja kuuntelijat saa jäädä odottelemaan sun oma podcastia. No niin. Kiitos sulle, että vierailit tässä. Se on, tämä oli koskettava tarina ja kiitos, kun tulit jakamaan sen mulle ja katsojille ja kuuntelijoille. Kiitos. Ja kiitos teille hei katsojille ja kuuntelijoille, jotka olette kuunnellut ja katsonut. Ja jos tykkäätte tästä matskusta, niin laittakaa kanavat tilaukseen. Laittakaa tykkäyksiä, laittakaa jakoon. Käykää kuuntelemassa Heidin kirjaa. Löytyy kaikista äänikirjapalveluista ja mikäli löytyy vielä kirjakaupoista, niin käykää hakemassa myös sieltä. Ja tämä oli hei kauden päätösjakso, niin kiitos kaikille, että olitte mukana ja erityisesti kiitos sulle Heidi, että tuli tähän päätösjaksoon. Kiitos. Kiitos, että sain tulla. Kaikkea hyvää sulle. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Moi.